No niin, Teemu Lahti täällä, tyytyväinen mies. Ja Lauri Jylhä sanoi, että kysyt Teemut tuosta viimeisestä torjunnasta, niin kysytään nyt, onko Mikasan jäljet vielä jaloissa? Kyllä ne aika punaisena kädet on, mutta kyllä se tuntui hyvältä saada se sieltä loppuun. Mä tälen kunnolla kiinni siitä torjunnalla. Muutenkin todella hyvä peli. Mitä sanot näin hakkurin ominaisuudessa? No, kolmas erä siinä kun tuli sisään, niin aluksi oli vähän semmoista hakemista, mutta sitten kun saatiin sitä vähän rullaamaan, niin kyllä se oli sitten ihan mallikkaan näköistä. Niin siinä oli ihan uusiksi pistettiin kahden erän jälkeen sitten. Sieltä tuli paljon uusia. Sieltä tuli Passari uusi, Hatchi tuli, Seppänen, sinä. Oli vähän niin kuin kylmiä miehiä, niin kuinka vaikea tilanne oli? Se oli vaikea alku. No totta kai se on aina, jos kaksi erää on vaihossa ja sieltä tulee sitten, niin kyllä siinä vähän aluksi on kylmänä, mutta kyllä siihen peli syttyy melko nopeaa, että ei se silleen enää vaikuta. Kuinka tärkeä oli saada tähän tämmönen kova rutistus vielä ennen playereita kaikille? Kyllä se oli tosi tärkeää, että nyt kun playerit alkaa, niin ne on kovia pelejä. Nyt kun saatiin tästä voitto, niin kaikilla varmasti nyt itsevarmuuskin nousi siitä, että lähdetään pelaamaan nyt isoja pelejä ja lähdetään taistelemaan niistä voitoista. Yritin kysyä Laurilta muutaman kysymyksen, mutta hänellä oli ihan täysi ääni lähtenyt, niin mikä ihme, onko hän flunssassa? Ei ole late flunssassa, että varmaan tuossa peliaikana huutanut sen verran paljon, että lähtenyt ääni. Siellä oli koko Tiikeritalo-klaani tänään kentällä, niin tuleekohan tänä iltana sitten ihan pitkä puhe vielä siellä, käytte läpi tätä ottelua? Saa nähdä, ehkä saunassa käydään vähän läpi. Playerit alkaa keskiviikkona, tästä on hyvä lähteä niihin, vielä ei vastustaja tiedetä, mutta onko joukkueen pelaaminen sillä tavalla nyt hyvässä mallissa? No kyllä tämä antoi hyvää osviittaa siihen, että pystytään haastamaan ketä vaan. Että se kun saadaan oma peli rullaamaan, niin kyllä me pystytään haastamaan ihan kenet vaan. Sä oot käynyt tuolla pelaamassa ykkössarjaa Seinäjoella ja pelannut siellä tavalla yleispelaajana, niin kuinka vaikea on vaihtaa yleispelaajasta hakkuriksi? No sitä on nyt tämä koko vuosi tehty, niin kyllä se alkaa jo olemaan silleen melko helppoa, että viikot vetää hakkuria, mutta sitten peleissä aina siellä niin käydään yleispelaajana, mutta tykkään kovasti. Kuka tänään oli Tiikereiltä suurin onnistuja sun mielestä? Suurin onnistuja? Kyllä mä sanoin, että late. Joo. Mutta sinäkin onnistuit hyvin. No joo, mutta itseä ei saa koskaan kehua liikaa. Ei saa, mutta nyt saat hyvillä mieli mennä saunomaan ja oikein paljon tsemppiä noihin playereihin. Jes, kiitoksia. Kiitos.